Hello! Tervetuloa uuden vlogin pariin. Me ollaan itse asiassa tällä hetkellä Berliinin bussiasemalla. Tänne oli kunnon struggle tulla. Siis tää ei oo yhtään keskustassa, vaan se on niinku toisella puolella koko kaupunkia, missä me asutaan. Me ollaan tänään menossa Prahoon! Niin, ja mennään siis bussilla. Kelatkaa sitä. Täällä on mun snacksit. Meillä oli siis ihan normi koulupäivä ennen tätä, niin me lähdettiin vasta 6 bussilla Prahaan. Mä en edes muuten tiennyt, että voi mennä bussilla Prahaan Berliinistä, mutta tämähän oli hauska yllätys. Ei se ollut kuin ehkä 4,5 tuntia se matka, kunnes oltiin jo perillä. Ei yhtään paha tavallaan. Me ei sit jaksettu seikkailla tuossa keskellä yötä, niin mentiin Boltilla sitten tonne hostelliin. Ja se oli tää Lumaterra Hostel Prague. Se oli ihan sairaan hyvä hostelli mun mielestä. Tässä on meidän hostellihuone, saatiin oma. Oli mun eka kerta hostellissa ja oli ihan positiivinen kokemus. Ja tossa on mun sänky. Hostellivessa. Siis tämähän on tosi jees. Shower. Vessa, vessa. Showers. Onko se joku priva suihku? Okei, mä en pääse priva suihkuun. No niin, huomenta. Nyt me ollaan päästy perille asti ja nukuttu yksi yö. Mä en pystyn sit enää eilen kuvaan mitään, koska emme tehty mitään, kun me päästiin tänne. Mentiin vaan meidän hostelliin. Hei, kattokaa kuinka ihana kevät täällä on. Kaikki kukat. So nice. Yritetään tällä hetkellä löytää joku mesta, minne mennä syömään aamupalaa. Mut se on vissiin vähän vaikee, koska meitä on 7. Mua ärsyttää niin paljon, että mun outfit ei oo slaying. Koska mulla on nyt nää pantsit. Ja ne ei nyt vaan sovi tän fitin kanssa yhtään. Mut mä vähän suunnittelin, että mä yrittäisin löytää täältä old school pantsit mustana tai sitten mustat konssit. Se oli niinku mun suunnitelma, että vaihdossa mä ostan semmoset. Ui, täällä on lisää kukkii! Me ollaan oltu tässä niinku 5 sekuntia ja mä olin vaan... Löydettiin sit vihdoin kahvila ja mä kerroin jo mun IG-storissa, että tää oli tosi kiva kahvila mun mielestä. Hei, Stas! Yeah, it's fine. Cheers! Is it like old? It's sweet? No, it's just... It's much less... creamy than okay. Mulla oli noin Eggs Benedict ja oh my goodness! Tää oli niin hyvää ruokaa, niin kun mä suosittelen tätäkin kahvilaa tosi paljon. Sen jälkeen käytiin vähän kirpparilla tämmöisessä Genesis-nimisessä kirppariketjussa. Täällä oli kaikki tuotteet tänä päivänä 4 euroa, siis what? Niin mä kokeilin tämmöstä paitaa, ostin sen. Tää mikko on Instagram-seuraajille tuttu, ostin sen totta kai. Sit tää sininen hame ei sopinut mulle. Täällä on tämmösiä vanhoja autoja. Ja siinä. Kuten näitte, niin käytiin vähän kahvilla ja käytiin sitten second hand kaupassa. Mä löysin 2 vaatetta, niin mä nyt kävelen tämmösen ihanan sinisen bussin kanssa tässä koko päivän. Täällä on siis niin älyttömän ihana sää, kun on jo ihan kevät täällä. It's good. Praha on siis niin upea kaupunki. Tässäkin on joku lelukauppa, mikä näyttää sitten, että se on suoraan Harry Potterista. Tässä näkyy tää vanhan kaupungin tori ja täällä oli kaikkialla myynnissä näitä tämmösiä chimney cakeja. Käytiin just ekana päivänä kattoo melkein kaikki nämä nähtävyydet. Täällä on tämmönen upea kirkko. Täällä oli tämmösiä karkkikauppoja. Tää oli mun suosikki näistä, koska kattokaa kuinka paljon täällä on kaikkea. Ja tää on niinku laitettu tälleen tosi hauskasti, että tänne on kiva tulla kattoo. Siis varmaan lapsiperheet on täällä ihan rrrr. Karkkilinjasta tehty. Mun mielestä se oli tosi hauska. Kirjoitettiin meidän nimet tonne vieraskirjaan. No, koska me nähtiin niitä chimney cakeja kaikkialla, niin totta kai meidänkin piti ostaa ekat chimney cakeit. Mulla oli suklaa, mansikka ja jäätelö chimney cake. Oh yeah! Sittiin tämmöset. I don't remember the name of these. Creation, nothing beaucoup. So good! Oh my god, look at the views! Nämen ursäkta, vaan fiint! Ollaan matkalla nyt jonnekin Castleen. Ylämäkeä koko matkan.
oli kävelyn arvoinen. We made it! Me ollaan menossa tonne ylös tällä lipulla. Oh dear god. No niin monta rappusta. Ja vähän istuskella välissä. Mutta onneksi me ei olla ainoat, jotka kuolee tällä. Oh my god. I'm not gonna lie, tää on oikeesti se pelottava olla täällä, koska tää on mun kohdalla. Never back down, never walk. Jos mä näen söpöjä koiria, niin totta kai on pakko ottaa videota. Ja näähän oli tosi söpöjä. Sulla oli, sinä olisit taimaalaista. Mulla oli fried rice with chicken. Good morning. Arvatkaa, täällä on näin hyvä sää, että mulla voi olla kesämekko. Tän mähän ostin eilen. Eiks tää ole aika ihana? Tämmönen lyhyt. On kyllä vähän rapea olo, koska me käytiin eilen ulkona, mutta tänään olisi siis tarkoitus mennä terassille. Nyt mun pitää ehkä laittaa meikkiä, koska musta tuntuu oikeesti, että mä näytän ihan tosi crustilta. Me päästiin oikeesti ihan prima paikalle. Se on niinku ihan tässä torin eessä. Guys, kattokaa. Mulla on vihreä olut. Se on tuolta markkinoilta. Mä muuten näytin sen teille jo eilen, mutta täällä oli tämmöset pääsiäismarkkinat. Sieltä sai vihreätä olutta ja mä oon oottanut tätä kuin kuuta nousevaa, koska me katsottiin niitä eilen ja silloin me ei käyty vielä tätä ostamassa, mut nyt mä sain sen. Se oli hyvä vurtti. Ja nyt me mennään vielä hakemaan lisää chimney cakes. Tolliseksi syötiin sit mäkkäriin ja siis jostain syystä tää ei vaan hitannut yhtä kovaan kuin yleensä. Ja sit käytiin sen jälkeen vielä tanssimassa illalla. Muistan tätä kahvia, niin varmaan näette, että tässä on jotain outoa mun mielestä. Turns out, että meillä oli vaihtunut kahvit vahingossa mun kaverin kanssa ja silloin niin kuin normimaitoa ja mulla oli kauramaitoa, niin sen takia se oli niin outoa. Saatiin sit onneksi vaihdettua takas. Tässä on tää mun jäätävän kokoinen aamupalaleipä. Se oli niin rasvasta, mut niin hyvää. Hallo, huomenta. Nyt on siis kolmas päivä täällä, eli vika päivä. Niin käytiin äsken aamupalalla ja siis siellä oli aivan älyttömän hyvää ruokaa. Me syötiin, tai mä söin semmosen BLT-leivän siis. Ne oli tehnyt kaikki niinku kotona, käsin tehty leipää ja kaikkea, siis se oli ihan sairaan hyvää. Ja muutenkin toi kahvila oli ja vibe. Tänään mennään vaan sightseeaamaan ja sitten... Mä tiedän, mä haluaisin nostaa ne konssit ja sitten ehkä yrittää löytää jonkun kupin mun kotiin tonne Berliiniin, koska... Mulla ei ole vieläkään mitään kuppia. Tuo, että mä oikeesti sekoilen, siis mä en osaa enää puhua suomea, kun mä en puhu suomea enää tyli koskaan. Kyllähän meitä on suomalaisia muutama, mut you know, it's disappearing. Siis tää olis mun unelma, että ois tämmönen. Jos mulla olisi tommonen asunto, missä on toi, niin mä en ikinä muuttais oikeesti. That's my dream. Kattokaa näitäkin upeita värejä! Siis mä rakastan tämmösiä värikkäitä taloja, ne on niin upeita. Ja täällä on niin paljon niitä. Siis tää on ollut kyllä varmaan mun yksi top matkoista, koska tää on niin kaunis mesta. Me mennään nyt thriftaamaan, jos löytyisi jotain lisää second hand -vaatteita. Ja oh my god, olisitte nähnyt äsken,
kun mä puhuin tästä teille, niin siis mähän kuvaan video, tai siis mun puhelimella, niin oikeesti joku muija antoi mulle the biggest stank eye, se kattoi mua tälleen. Why are you like this? Käytiin ensin tämmöisessä threesome-nimisessä liikkeessä, tosi classy, joo mä tiiän. Mutta se oli 2 kerrosta, niin se oli aika hauska. Ja täältä mä löysin tämmöseen hameen, mitä mä halusin kokeilla. Mutta se oli sit 20€, mikä tuntui mun mielestä liian paljolta. Joten käytiin sitten taas toisessa Genesis-liikkeessä. Löysin tämmösen luukun, eikö tää oo ihan sika hauska? No naiset ja herrat, tää vikapäivä oli niin rankka, me käveltiin niin paljon. Me ollaan kävelty nyt 500 vuotta jonnekin thrift story. Vihittariin. Me ei löydytä. Yes, löydettiin. Ja totta kai tää kauppa, minne käveltiin 1 000 000 vuotta, oli täys floppi. Täällä myytiin vaan miesten vaatteita ja kaikki oli tosi kallista. Tän jälkeen tarvittiin ehdottomasti taukoa. Ah, me tultiin pikku tauolle, kun ollaan kävelty tässä koko päivän. Mulla on nyt passion fruit lemonade. Tää on banging. Siinä ois päivän askeleet, että dokeissa ollaan kävelty ja mä oon hashtag dying. Päätettiin sit mennä syömään tänne samaan ravintolaan, missä juotiin noi lemonadeit ulkopuolella. Ja toi salaatti, mitä mä söin, oli semmoista crunchy chicken salaatti ja se oli niin taivaallista. Mä ihan nälkä, kun mä mietin vaan sitä. Ja seuraavana päivänä palattiin sateiseen Berliiniin.